No me perustimme oivan orkesterin, joskin ehkä hieman nurin perin, kun kukaan ei ollut omistaja pankin, soittimien ostonesti rahapula rankin. Taskun pohjalla vain euroja kaksi, niin, ja vähän vajaa tulitikku aksi, ei kun aski. Pohdimme asiaa oikein porukalla ja näimmekin soittimia kaikkialla. Jos on köyhä tai rikas, mutta itara, halpa on tehdä sipsipurkista kitara. Jos vain kestää soinnin karun, purkki ja keppi kerran muovinarun. Ja näinhän se sipsipurkki soi. Bändin jos tarvitaan ääntä villiä, sitä löytyy käyttämällä mehupilliä. Pillistä saa, jos oivaltaa vinkin, oivan oboen ja hyvän fagotinkin. Ja näinhän se mehupilli soi. Tarvita myöskään ei suuria summia, bändin kun kaivataan ääniä tummia. Bassohan soi, kun sormella näppää, putki taas jymähtää kun lätkellä läppää. Ja näinhän se pahviputki soi. Kysymys tämä voi rasittaa kalloa, mihin voi käyttää sählypalloa. Sijaan pallopelin rankan piinan, siitä voi tehdä vaikka okariinan ja näinhän se sählypallo soi. Orkesterista jos puuttuu torvia, tokihan se säästää kuulijan korvia. Purkista pois kun syö vitamiinin, saa siitä tehdyksi torven fiinin. Näin vitamiinipurkkikin soi. Soitton jos kaivataan rytmejä kuumia, kukkien ääressä voi tuota tuumia. Kukkaset pihalle päälle kukka kummun ja ruukusta voi tehdä puhuvan rummun. Ja näinhän se kukka ruukku soi. Soittimet saine, nyt meitä odottaa maailman maine.